Noin, hyvä. Elikkä tämän webinaarin, tämän alustuksen aihe on kartta-aineistoja Abittiin ja ylioppilaskokeisiin. Eli tästä oli tuossa lokakuussa YTL:n blogissa ja tiedotuksissa uutinen, että tämmöinen on nyt valmistunut ja tullut tulossa tuonne niin kuin Abittiin. Jos te haluatte lukea tuon kyseisen uutisen tai blogikirjoituksen YTL:n nettisivuilta, niin tuossa on nettilinkki, tuossa on myös QR-koodi, pääsette sinne sitä kautta sinne uutiseen. Joo, eli ihan tuoreesta asiasta kyse, lokakuussa uutisoitiin tästä. Ja ennen kuin siirrytään pidemmälle katsomaan, että mitä se kartta-aineisto pitää sisällään, niin ehkä haluaisin tavallaan niin kuin kiinnittää huomiota siihen, että mitä ylioppilaskokeessa niin kuin nähdään, että mikä on sitä niin kuin maantieteen ydinosaamista. Te olette kaikki varmaan maantieteen opettajina kohdannut semmoisen tapauksen, kun olette kertoneet, että olette maantieteen opettaja, niin heti siinä keskustelukumppani sanoi, että hänkin osaa luetella pääkaupunkeja ja mahdollisia pisimpiä jokia ja paikan nimiä hyvin. Ja bruttokansantuotteita ja osaa semmoista detaljitietoa luetella. Mutta tavallaan tämmöinen detaljitiedon ja paikan nimien hallinta, vaikka se on tärkeää niin kuin maantieteessä, mutta se ei kuitenkaan sitä ydinosaamista. Et ydinosaamista on kuitenkin sitten se niin kuin maantieteellisten prosessien ja ilmiöiden hallitseminen, osaaminen ja perusteleminen ja niiden yhdistäminen sitten erilaisiin ympäristövaikutuksiin. Niin ehkä sen takia tavallaan niin kuin haluan korostaa, että tämä karttapalvelu tavallaan niin kuin nyt tulee tukemaan sitä vastaamista siellä kokeessa ja siihen valmistautumista sillä lailla, että kokeilijat pystyy keskittymään niihin ydinsisältöihin, eli niihin maantieteellisiin prosesseihin ja ilmiöihin. Tässä on nettiosoite, josta te pääsette kokeilemaan, että miltä ne kartta-aineistot näyttää, mitä siellä on. Eli se on tuommoisella testialustalla nyt, testisivustolla käytettävissä ihan semmoisenaan kuin mitä se tulee sitten Abittiin käytettäväksi. Eli menette tuohon cheat.abitti.fi ja sitten teitä pyydetään valitsemaan kieli ja sitten sen jälkeen menette sitten maantieteen linkistä eteenpäin. Tarjolla on 2 karttaa. On tämmöinen maailmankartta, yleiskartta ja sitten on tämmöinen Suomen yleis- ja maastokartta. Eli 2 erillistä kartta-aineistoa. Historia tässä juontaa muutamien vuosien taakse, eli kun ylioppilaskoe sähköistyi, niin haluttiin miettiä, että millaisia tämmöisiä niin kuin paikkatietoaineistoja, geomediaa ja ehkä jotain analyysityökaluja pystyisi saamaan niin kuin tähän kokeeseen, että mitä voisi käyttää sen vastaamisen aikana. Mutta sitten hyvin nopeasti selvisi, että kaikkein tärkeintä on kuitenkin saada se sähköinen koejärjestelmä toimimaan ja että siellä on kokeen aikana kaikki toimii ja vastaukset tallentuu, mitään ei häviä. Niin silloin tämä karttojen ja paikkatiedon kehittäminen jäi vähän niin kuin sivualalle. Ja sitten toisaalta huomattiin, että jos sinne haluaa paljon kartta-aineistoja mukaan, niin noille Abitti-tikuille ei sitten mahdu kovin paljon materiaalia. Niin kompromissina on nyt sitten tämmöiset niin kuin maailman ja Suomen yleiskartat. Ja nämä on tulossa nyt tosiaan keväällä aktiiviseen käyttöön. Molemmat aineistot pohjautuu ihan avoimiin paikkatietoaineistoihin. OpenStreetMap on maailmanlaajuinen aineisto, jota niin kuin käyttäjät ja aktiiviset ihmiset päivittää ja pitää yllä. Ja sitten toi Suomen yleis- ja maastokartta niin tulee Maanmittauslaitoksen avoimista aineistosta.
Eli maailmankartalla on tosiaan se OpenStreetMap, ja siinä tavallaan karttapalvelussa pääsette kohta kokeilemaan, ja joku varmaan siellä jo kokeileekin, ja mä kohta näytän, niin siinä on tavallaan niin kuin tiettyjä tarkkuus- tai zoomaustasoja vaan käytössä. Eli siinä ei pääse siihen kaikkein tarkimpaan OpenStreetMap-aineistoon, mikä on niin kuin olemassa maailmanlaajuisesti, koska se olisi tiedostokokona aivan liian suuri, eikä se mahtuisi sitten niin suurena tiedostona mukaan. Ja sama koskee myös tätä Suomen aineistoa. Eli siinä taustalla on nämä Suomen yleiskartat, mitä Maanmittauslaitos toimittaa, sekä maastokartat. Mutta tuossa on sitten tarkempi zoomaus, että mikä se tarkimmillaan se aineisto on. Mutta Suomen maastokartta, eli vanha peruskartta, on teille kaikille tuttu. Olette varmasti käyttänyt sitä opetuksessa ja vapaa-ajalla, ja te tiedätte, että se on myös paljon tarkempi kuin tämä, mitä tässä näkyy tämä malli. Mutta siinä on sama juttu, että tavallaan tällä tarkastelutasolla se tiedostokoko on semmoinen, että se pystytään ottamaan sinne muistitikuille käyttöön. Eli niin kuin sanoin, niin ihan kaikkein tarkimpia aineistoja ei ole käytettävissä, mitä tähän OpenStreetMapiin ja maastokarttaan olisi mahdollista. Ja tosiaan se tiedostokoko on se rajoittava tekijä. Eli niitä kaikkein tarkimpia zoomaustasoja ei ole käytettävissä. Mutta maailmankartta sopii erityisesti niin kuin silmäilykäyttöön ja ennen kaikkea niin kuin paikan nimien tarkistamiseen. Ja tässä niin kuin me nähdään, että se tuo ainakin varmuutta sinne kokelaan vastaamiseen ylioppilaskokeessa. Kun ei tarvitse olla tavallaan huolissaan niistä paikan nimien oikein kirjoituksesta, vaan voi tarkistaa sen. Tai voi tarkistaa, että mikä se maan nimi olikaan siellä Keski-Afrikassa. Ja tällä tavalla tukea sitä vastaamista. Ja niin kuin tässä alustuksen alussa sanoin, niin se maantieteen oppiaineen se ydinsisältö on kuitenkin se maantieteellinen ajattelu, maantieteellisten ilmiöiden ja prosessien osaaminen, jota sitten tukee se, että osaa sijoittaa näitä ilmiöitä maapallon eri osiin paikannimiä käyttäen, mutta tosiaan jos niitä ei kaikkia muista eikä voikaan muistaa, niin nyt tämä karttapalvelu sitten mahdollistaa sen, että voi tarkistaa asioita. Tuossa Suomen yleisessä maastokartassa siinäkään ei niitä kaikkein tarkimpia tasoja ole käytettävissä. Sama juttu, tiedostokoko rajoittaa, se olisi aivan liian valtavan kokoinen tiedosto, jos ne kaikki tarkimmat maastokartat olisi käytettävissä. Ja tuosta esimerkkikartasta näki, että korkeustietoakin on tämän takia sitten vähän karkeammin saatavilla. Eilen katselin noita karttoja ja arvioin, että käyräväli on 50 metriä, eli sen normaalin maastokartan 5 metrin sijaan. Tämä on tavallaan niin kuin kuitenkin kompromissi sen palvelintikkujen, tallennuskapasiteetin ja sitten näiden tarjolla olevien aineistojen välillä. Eli haluttiin tarjota kuitenkin niin kuin, kattavia, hyviä aineistoja, mutta kuitenkin niissä puitteissa, että minkä kokoisia aineistoja on mahdollista tallentaa palvelintikuille. Eli näkisin, että tämä on samanlainen työkalu kuin mitä on vaikka Maudin taulukkokirja tuolla matemaattisissa aineissa. Tämä on vähän niin kuin digitaalinen karttakirja, kartasto, joka on kokeilalla sen vastaamisen aikana käytettävissä. Täällä kartalla on YTL:n henkilökunta tehnyt tosi hyvää työtä. Täällä on, silloin kun on paikan nimet sekä suomeksi että ruotsiksi, niin sitten ne molemmat löytyy sieltä kartasta. Eli suomeksi ja ruotsiksi sekä sitten saamen eri versiot on myös tuolla. Tuossa näkyy Inarista karttaesimerkki, eli siellä on Inarikin kirjoitettu suomeksi, ruotsiksi ja sitten eri saamen varianteilla.
Eli sama palvelu ja sama aineisto käy sitten, vastataan sitten millä kielellä tahansa siinä kokeessa. Se, miten me nähdään, että miten tämä voisi tukea sitä kokeilasta siinä kokeeseen vastaamisessa, niin ennen kaikkea just se paikan nimistö ja niiden niin kuin hyödyntäminen ja niihin tukeutuminen. Että se antaa semmoista niin kuin rohkeutta vastata, kun ei tarvitse olla huolissaan siitä, että kirjoittaako jonkun paikan nimen väärin ja saako siitä sitten jotain miinuspisteitä. Eli voi käyttää vastaamisen tukena. Ja tämä aineisto on siellä palvelintikuilla, eli se on käytettävissä muissakin kokeissa kuin vain maantieteessä. Mutta todennäköisesti ja varmasti käytännössäkin tulee näin olemaan, että maantieteen kokeessa se on kaikkein eniten käytössä. Mutta siellä se on saatavilla muissakin oppiaineissa. Eli joku, niin kuin pari kertaa sanoin, niin just se, koska sitä maantieteen kokeen sitä ydinosaamista ei ole se paikan nimien ja yksityiskohtien osaaminen kartalta tai niiden luettelointi, niin sen takia tämä antaa semmoista niin kuin työkalua siihen, että kokeilla saa keskittyä siinä vastaamisessa siihen maantieteellisten ilmiöiden, prosessien kuvaamiseen ja perustelemiseen. Ja sitten jos kokeessa vaikka pyydetään alueellisia esimerkkejä, niin sitten voi siinä saada tukea siihen omaan vastauksen laatimiseen. Lisäksi kun tämä kartta-aineisto on nyt käytettävissä, niin samalla tässä vähän niin kuin tavalla annetaan mahdollisuus kokeilalle käyttää niitä taitoja, joita hänellä on, esimerkiksi että osaa hakea tietoa kartalta. Eli tavallaan osaa etsiä paikkoja, alueita kartalta tämmöisestä niin kuin nettikarttapalvelun kaltaisesta palvelusta. Että he on varmaan paljon käyttänyt noita maastokarttoja jonkun karttapalvelun kautta, Google Mapsia varmasti hyvin paljon, niin tämä on yksi tämmöinen tärkeä taito, että osaa löytää informaatiota tämmöiseltä digitaaliselta kartalta ja internetin karttapalvelulta. Että tavallaan jos ei semmoinen osaaminen ole vielä niin kuin hallussa, niin kyllähän sitten tässä koetilanteessa voi kestää aikansa ennen kuin tätä kartalta löytää mitään. Mutta jos osaa scrollata hiirellä tai zoomata tämmöistä digitaalista karttaa sisään ja ulospäin, lähemmäs ja kauemmas, ja on tottunut tämmöisten käyttäjä, niin sitten sitä taitoa pääsee käyttämään. Ja sitten nämä karttapalvelut tosiaan auttaa niitä kokeiluita siinä, että jos hyvin monissa maantieteen ylioppilaskokeen kysymyksissä pyydetään niitä alueellisia esimerkkejä ja sitten ne on siellä hyvän vastauksen piirteessä myös arvostetaan sitä, että niitä alueellisia esimerkkejä annetaan. Niin jos joku kokeilussa on vaikka ollut epävarma tämmöisten alueellisten esimerkkien kirjoittamisessa vastaukseen sen takia, että ei välttämättä muista, että menikö se valtion nimi oikein, että mikä se oli se valtio siellä Kaakkois-Aasiassa, puhunko nyt oikeasta valtiosta, kirjoitanko sen nimen oikein, ja jättää ehkä sitten sen takia vastaamatta tai on epävarmempi siinä vastaamisessa, pelkää ehkä miinuspisteitä, niin nythän voi tarkistaa täältä sitten, että mikä se on se valtio siinä Nepalin vieressä, tai mikä valtio siellä on siellä Afrikan sarvessa. Ja tällä tavalla pystyy ehkä tuottamaan niitä alueellisia esimerkkejä niihin vastauksiin, ja ehkä sitä kautta voisi vastaukset olla laadukkaampia, ja pystyy tavallaan niin kuin tuottamaan sellaisia vastauksia, kun kysymyksissä niin kuin odotetaan ja edellytetään. Eli just toi niin kuin oikein kirjoitusten tarkistaminen ja sitten
tosiaan jos haluaa tarkistaa jotain, että miten se menikään se iso joki siellä Etelä-Amerikassa ja mikä sen nimi olikaan, niin voi tarkistaa, että miten se Amazonin pääuomat menee, miten se kirjoitetaan. Eli koska kuitenkin tämmöinen nippelitiedon osaaminen on semmoista ulkoa opettelua, eikä ole sellaista syvällistä oppimista ja osaamista edellyttävää. Siihen tämä tavallaan antaa sitten tukea ja varmuutta siihen vastaamiseen. Mutta mä vaihdan tuon näytön jakamisen nyt tuohon toiseen näyttöön. Mä rupean näyttämään tuota karttapalvelua. No niin, nyt teillä näkyy tämä karttapalvelu. Eli tässä ylempänä on tämä maailmankartta, joka on tosiaan se OpenStreetMap-pohjainen kartta. Eli tätä karttaa tuottaa ja päivittää käyttäjät, eli aktiiviset kartoista kiinnostuneet henkilöt. Ja tämä on niin kuin tavallaan tällä joukkoistamalla tuotettu ja päivitetty kartta-aineisto. Eli ihan täysin avoin aineisto kaikille saatavissa, ja tästä nyt on tänne otettu sitten käyttöön YTL:ssä tiettyyn zoomaustasoon asti. Eli jos tuossa zoomataan vaikka lähemmäksi ja jos on pitänyt vaikka tähän Lontoon tai Amsterdamin kaupunkeihin liittyen vaikka joku kaupunkimaantieteeseen liittyvä vastaus kirjoittaa, niin täällä pystyy tarkistamaan vähän vaikkapa Lontoon yleistä kaupunkirakennetta, tai sitten voi täältä tarkistaa vaikka jonkun Antwerpenin tai Brysselin tai Luxemburgin niitä kirjoitusasuja, että miten se kirjoitetaan oikein. Ehkä tällä tavalla kokeilas voisi olla rohkeampi niin kuin kirjoittamaan alueellisia esimerkkejä. Toki tässä sitten haasteena voi olla se, että sitten vastauksesta tulee sellainen paikan nimien lista. Eli nyt menee vähän niin kuin överiksi se karttapalvelun käyttö siinä vastaamisessa. Eikä sitten semmoistakin pitäisi sitten tavallaan välttää. Tai sitten jos tulee jotain vaikka vesistöihin, Itämereen liittyvä kysymys, tai sitten jos mä menen tuonne vaikka Välimerelle liittyvä kysymys, vaikka luonnon maantieteeseen liittyen, ja haluaisi täältä tarkistaa, että miten se Italian niemimaa menikään, missä ne Sardinia ja Korsika sijaitsikaan tarkasti, niin täältä voi sitten tarkistaa ja käyttää siinä vastauksen tukena. Ja mä menin tuohon alemmas, siellä on tuo Suomen kartta. Eli sama juttu täällä, ja kuten huomaatte, niin on suomeksi ja ruotsiksi nämä paikan nimet, joista löytyy sekä suomenkielinen että ruotsinkielinen vastine paikan nimelle ja kaikkein tarkimmalle zoomaustasolle. Tämän tarkemmaksi ei enää mene. Niin täältä pystyy vaikka tarkistamaan näitä suurimpia liikenneväyliä Suomesta. Täällä näkyy myös keltaisella viljelyt alueet, tuommoisella liilalla näkyy nuo rakennetut alueet ja valkoisella näkyy ihan metsäalueet ja vielä harmaalla tuolla on kallioiset alueet. Eli tästä jos vielä pystyisi zoomaamaan lähemmäs, niin se tulisi näyttämään siltä tutulta maastokartalta, mihin te olette varmaan monessa yhteydessä tottunut, mutta tosiaan tämä on nyt tarkin aineisto, mikä tässä on käytettävissä. Tuohon Annen kysymykseen siitä, että jos tästä apumateriaalista huolimatta
paikan nimet on kirjoitettu väärin tai pienillä alkukirjaimilla, niin rokotetaanko? Tähän en osaa vastata. Tätä varmaan sitten sensorikokous aina pohtii näitä asioita sitten jokaisen kokeen tapauksessa. Ja Liisan kysymykseen kyllä, valkoinen oli metsää. Ehkä toi Annen kysymys tuossa, että jos siinä kysymyksessä ei ole käsketty tai kehottaa käyttää näitä aineistoja siinä vastaamisessa, niin ehkä siinä tapauksessa olisi epäreilua vähentää. Ja toisaalta sitten, jos on myös kehotettu käyttämään, niin ehkä silloin voisi edellyttää enemmän. Mutta nämä on tämmöisiä mun tällaista nopeasti henkilökohtaisesti tehtyjä pohdintoja tässä, mutta nämä on semmoisia asioita, mitä sitten sensorikokoukset päättää kokoisen kokeen tapauksessa. Karttaselitteitä kysyttiin. Ja tässä ei ole karttaselitettä ja mä luulen, että tässä voisi olla semmoinen asia, että mun täytyy välittää tämä palaute tuonne YTL:n toimistoon ja he siellä voi miettiä sitten tätä karttaseliteasiaa. Tämä hakukenttä ei kohdistu karttaan. Tämä on tämän sivuston hakupalvelu, ei tämän kartan hakupalvelu. Eli tässä kartassa ei ole hakutoimintoa. Eli kun näkyy tuossa vasemmassa yläkulmassa nettisivulla tuo hakutoiminto, niin se on nettisivulta haettavaa tietoa. Kysyttiin, mikä tuo vihreä viiva, tuossa on Sipoon Korven kansallispuisto ja tuolla on sitten Nuuksion kansallispuisto, eli ne on kansallispuistojen rajoja, nuo vihreät. Ensi kevään kokeeseen on tulossa käyttöön ja juuri tämän nettisivun kautta, tämän linkin kautta voi esimerkiksi aloittaa harjoittelemaan ja tutustumaan näihin aineistoihin. Eli voi tutustua, miten ne kartat on, miten ne toimii, miten siellä kartalla liikutaan eteenpäin, miten sitä zoomataan eteen ja taaksepäin. Eli on hyvä huomioida, että eri zoomaustasoilla se kartta näyttää hieman erilaiselta. Eli siinä on tämmöinen tavallaan pyramidirakenne siinä kartassa. Eli kun katsotaan hyvin kaukaa, laajaa aluetta, se näyttää pikkusen erilaiselta, symbolit on vähän erilaisia, ja kun sitten zoomataan lähemmäs, niin siellä rupeaa tulemaan yksityiskohtia näkyviin, ja eri symboleita on sitten käytössä niissä tarkemmilla karttatasoilla. Ehkä kokelaita voisi tavallaan tutustuttaa tähän ja yhdessä miettiä heidän kanssaan ja harjoitella sitä vastaustekniikkaa, että miten tätä voisi hyödyntää siinä vastauksissa, jos semmoinen mahdollisuus tulee siellä jossain kysymyksessä. Mutta pitää kuitenkin kaikille korostaa sitä, että tämä ei korvaa sitä maantieteellisen asiasisällön hallintaa ja osaamista ja perustelemista. Eli niitä maantieteellisten ilmiöiden ja prosessien osaamista. Tämä auttaa vaan tässä paikan nimistössä sitten tämmöinen yleissilmäilykartta ja pystyy antamaan näitä alueellisia esimerkkejä. Esimerkiksi me katsottiin äsken pääkaupunkiseudun Helsingin karttaa Suomesta, niin siinä pystyisi vaikka esimerkiksi hyödyntämään niitä tietoa liikenneväylistä, asutuksen sijoittumisesta, jos on jotain tähän liittyvää kysymys kokeessa. Mutta tosiaan sitten riskinä voi olla se,
että sitten kokeilla, jos ei hallitse sitä asian sisältöä hyvin, niin rupeekin tällä karttapalvelulla ja sen käytöllä ja paikan nimien listaamisella sitten korvaamaan sitä puutetta, että ei hallitse sitä asiaa hyvin. Mutta tosiaan tuosta abitti.fi nettilinkistä sitä pääsee kokeilemaan. Okei, mutta täytyy tuohon Jarin löytämään esimerkkiin tutustua sitten tuolta Etelä-Afrikan tapauksesta. Mutta noita voi listata noita kehitysideoita tai mitä havaitsee puutteita ja laittaa sitten vaikka tuonne YTL:n toimistoon palautetta niistä. Mutta tämä oli mun alustus tästä aiheesta ja näistä karttapalveluista. Ja nyt on sitten mahdollisuus keskustella ja pohtia näiden karttapalveluiden mahdollisuuksista ja toisaalta haasteista. Maria kysyy, että keltaiset viivat linjaavat teitä. Onko Maria maailmankartalla vai Suomen kartalla? Maailmankartalla. Jos siellä on erivärisiä teitä, niin ne on varmasti niin kuin, eri kategorian teitä. Eli näyttäisi, että punaiset on suurempia teitä ja sitten nuo oranssit on sitten pienempiä maaseututeitä. Mutta pohditaan yhdessä nytten, voitte chattiin kirjoittaa, että mitä mahdollisuuksia te näette näissä palveluissa, miten se näkyy opettajan työssä, ne mahdollisuudet, miten ne näkyy kokelaalla ja miten ne näkyy mahdollisesti sitten siinä kokeen tarkistamisessa vaikka sensorilla. Mutta erityisesti että miten opettajalla ja kokeillaan ja heidän näkökulmastaan. Ja toisaalta, mitkä on haasteita. Sekä opettajan siihen opetustyöhön tai miten hän valmistaa luokkaansa ylioppilaskirjoituksiin ja siihen, että miten kokelaalla aiheuttaako tämä haasteita kokeeseen valmistautumisessa ja toisaalta kokeen aikana. Mutta mä lopetan tuon näytön jakamisen. Kyllä, eli just niin kuin tuolla Lotta kirjoittaa, niin voi hyödyntää just noista litosfäärilaatoista ja muista tämmöistä luonnonmaantieteen ilmiöistä, merivirroista, kun voi vaikka niitä merien sijoittumista, merien muotoa, mantereiden muotoa tarkistaa tuolta kartasta. Kartoissa pitäisi olla se sama kieli koko ajan. Valitset minkä kielen tahansa siinä alkuvaiheessa. Jos menette tuohon nettisivuille tutustumaan, se vaikutti vain siihen, että millä ne yläpalkin, ne painikkeet, millä kielellä ne on, mutta kartta on monikielinen, eli ne kaikki kieliversiot on tässä samassa kartassa koko ajan. Suomi, ruotsi ja 3 saamen versiota. Ja jos menette vaikka katsomaan sitä Suomen karttaa Lapista, niin te näette siellä, että siellä on useita saamenkielisiä versioita esimerkiksi Inarille. Mutta ne kaikki kieliversiot on koko ajan siinä samassa. Risu täällä, terve. Tuli takas. Kuvittelen, että mä sain puheenvuoron. Pitääkö paikkansa? Ehkä toi... Terve, moikka. Jes. Tälleen opettajana ja sensorina mun mielestä on niin kuin hirveän kiva uudistus. Ja sillä lailla, että toi antaa niin kuin mahdollisuuksia. Se tietysti rajaa pois tiettyjä juttuja. Eli tällaisia karttakysymyksiä, missä on eri valtiot sijoitettu jonnekin ja sitten pyydetään niin kuin jotenkin yhdistämään oikea valtio oikeaan paikkaan
ja nimeämään nämä valtiot, niin nehän sellaiset kysymykset ei tietenkään enää onnistu, mutta toisaalta se antaa sitten mahdollisuuksia, että voi pyytää piirtämään kartalle vaikka polaririntaman tai rajaamaan sieltä jotkut vuoristot. Tuollahan ei ollut niin kuin vuoristojen nimiä, vai katonko väärin? Vai tuleeko ne esiin? Hetkinen, mä kanssa vilkasen. Menen tonne Alpeille. Ja joen nimet on, ei oo. Tuolla on jotenkin laaksojen nimiä löytyy ja kuitenkin se antaa löytyy Trentino, Etelä-Tiroli. Joo. Mutta se antaa toisenlaisia mahdollisuuksia, just se, että sieltä pystyy ottaa sen kartan pohjalle ja sitten pyytää, että siihen päälle piirretään jotain, mikä mun mielestä on hirveän kiva juttu. Mun mielestä tämä on hyvä uudistus. Ja ehkä toi, että voi ottaa kuvakaappauksen. Se ei ehkä tullut tuossa esityksessä ilmi, että kokeilussa voi ottaa tavallaan kuvakaappauksen tuosta ja liittää vastauksensa. Tuolla tuli Annelta hyvä kommentti, että hyvä, ettei ole pituus- ja leveyspiirejä. Joo, ne ei tässä ehkä ole niin tarpeellisia ja olisi varmaan sotkenut sitä visuaalista ilmettä. Kyllä, tämä on, mikä tässä kokeiluversiossa, tässä netissä testiversiossa, niin on sama versio, mikä on tulossa YÖ-kokeeseen keväällä. Mä tuosta vähän scrollaan noita kommentteja ylöspäin. Täällä tuli niin paljon. Ja tuolla ehkä Kirsin kommentti, että tehtävän annossa voi käyttää aiempaa enemmän paikan nimiä. Eli tavallaan nyt voisi vaikka olla sitten sillä, että niitä voi mainita ja se vastaaminen ei kaadu siihen, että Kokelassa ei saisi selville, että missä ne paikat sijaitsee. Toki sen verran pitää olla kuitenkin paikanimistön tuntemusta, että osaa sitten löytää oikealta alueelta maailmankartalta esimerkiksi jonkun asian. Joo, no se on hyvä, jos joku Kokelassa on jo löytänyt nuo kartat. Ne on tosiaan ollut sieltä lokakuun alusta lähtien nyt tuolla nettisivulla olemassa. Joo, ja tosiaan tuolla on Mikaelan kommentti, että pitää kuitenkin kokeilla olla se perustietämys paikan nimistä, että jos siellä on niin kuin suunnilleen samannimisiä nimiä vesistölle ja saarelle, niin pitää tietää, mikä niistä on se oikea. Tavallaan se on totta, että ei nämä karttapalvelut ei kaikkea anna valmiiksi. Mutta niin kuin olette päässeet kokeilemaan, niin huomaat, että tämä on kompromissi sen kanssa, että mitä mahtuu, kuinka tarkka aineisto mahtuu niille Babbitin palvelintikuille ja tavallaan niin kuin, kuinka paljon me haluttaisiin kertoa, mutta ei vaan mahdu. Eli nämä molemmat kartta-aineistot olisi hirmuisen paljon tarkempia ja yksityiskohtaisempia, mutta ei vaan tallennustila riitä. Toi kuvakaappaus riippuu siitä, että minkä kokoisena se näkyy siinä sun näytöllä, sillä koneella, jota sä käytät, ja mikä on se sun näytön resoluutio. Eli tavallaan pitäisi tulla kuvakaappaus semmoisella resoluutiolla, kuin sä sen sinä itsellesi näet. Saako koko ruudun kokoiseksi?
Ei saa. Tässä ei ole sitä toimintoa. Eli se on ainakin tämä nettisivun kokeiluversio on tämän kokoisissa ikkunaruuduissa, tämmöisissä suorakaiteen muotoisissa. Mutta mulla olisi ehkä kysymys teille opettajille, että näkeekö joku teistä jo nyt, että tätä voisi vaikka ottaa omassa opetuksessa käyttöön tämän talven tai kevään aikana? Hyvä, Krisu ottaa käyttöön heti. Ja toki opetuksessa niin kannattaa ja voi hyödyntää myös internetin muita karttapalveluita, jotka ei ole tällä tavalla kompromisseja sen tiedostokoon kanssa, vaan sitten voi vaikka kansallisen karttapaikkaa käyttää tai Google Mapsia. Mutta on hyvä, että kokeilat on sitten tuttuja myös tämän kanssa. Jaha, joku Maria kommentoi, että on käytetty jo. Hyvä. Joo, Tarja kysyy, mitkä on ollut tässä se historia takana. Joo, mä sanoin tuossa alustuksen alussa, että historia oli se, että kun ylioppilaskokeet sähköstyi, niin oli semmoisia kunnianhimoisia haaveita, että nyt saa hyvin laajoja yksityiskohtaisia paikkatietoaineistoa, geomediaa, ehkä jotain yksinkertaisia paikkatietotyökaluja, analyysityökaluja, mutta sitten käytännön realiteettien takia niin näistä kunnianhimoisista tavoitteista on luovuttu, ja tämä on tavallaan niin kuin kompromissi sen kanssa, nämä tämmöiset silmäilykartat. Mutta toki maantieteen kokeessa on ollut näitä päällekkäistarkasteluita, eli siellä on se työkalu vaikkapa 2 tai 3 aineiston yhtäaikaiseen tarkasteluun, ja sitten tämmöisellä liukuvalikolla valitaan sitä läpinäkyvyyttä niissä. Eli semmoinen siellä on ollut jo muutaman vuoden. Ja joo, ehkä se tavallaan se historia juontaa just tästä, että on näitä avoimia paikkatietoaineistoja tarjolla kansalaisille ja asiantuntijoille, ja nyt se halutaan niin kuin hyödyntää täällä sitten. Yhtenä semmoisena kokeessa vastaamista auttavana työkaluna, kun on vaikka noi Maudin taulukot. Kyllä, toi maailmankartta perustuu OpenStreetMap-aineistoon, mutta niin kuin jo monen kertaan sanoin, niin se ei ole sitä kaikkein tarkinta zoomaustasoa, ei pääse ihan yksityiskohtia katsomaan, vaan siinä on tämmöinen yleistetty zoomaustaso yleisellä tasolla, joka on se tarkin, mihin pääsee. Hyvä. Niko kommentoi tuolla, että maantieteen Preliin on tulossa jo kartastoa hyödyntäviä tehtäviä. Mutta ilahduttavan vilkasta keskustelua teillä tuolla chatissa. Mutta tosiaan vielä semmoisen haluan korostaa, että tämä on tosiaan nyt kun lokakuun alussa julkaistu ja kartoista tai se kartta tukeutuu siihen OpenStreetMap-aineistoon, eli meistä kartta-aineistoa pystytään muokkaamaan, mutta se, mitä tässä pystyy kehittämään tätä, niin on just vaikka toi legendan, eli merkkien selitteen mahdollinen lisääminen tai tarjoaminen vaikka jo erillisenä, tai sitten jotakin tuohon niin kuin toiminnallisuuteen, miten tämä toimii, tämä karttapalvelu. Niihin
Voisi olla hyödyllistä saada kommentteja ja varmaan voi sitten YTL:n toimistoa lähestyä niissä, mutta itse niihin aineistoihin ei sinällään niin kuin, anteeksi, ei pystytä vaikuttamaan, koska ne tulee sieltä, Suomen kartta tulee maanmittauslaitokselta ja OpenStreetMap tulee sitten tosiaan sitä OpenStreetMap-yhteisön kautta, mutta YTL:n toimisto on nähnyt tuossa valtavan työn just noiden kieliversioiden kanssa. Toi Annan kommentti tuosta, että legendan voisi saada päälle ja pois, niin kuulostaa aika hyvältä, toimivalta idealta. Täytyy kirjoittaa itsekin ylös toi kommentti. Ehkä tuosta tehtävätyyppilistasta, ehkä tästä jos antaisi tuonne opettajien järjestöille niin kuin heittäisi palloa siihen suuntaan. Mä en ainakaan itse pysty maantieteen jaoksen puheenjohtajana ottamaan kantaa tehtävätyyppeihin yhtään.